Selvä. Ei tällä... No joo. Tällä saa ainakin jotain eroa. Kyllä, kaikki kyllä. Kaikki on syntynyt samana. Hei, harvoin näkee kolme puujänistä samassa paikassa. Kyllä. Mä oon yleensä nähnyt niitä elävänä. Niin. Oletko aamu-uninen, iltauninen vai päivä-uninen? Nyt mä ymmärrän, että sä oot kattonut tää ohjelmaa. Mitä sanoo C? No mä oon kyllä oikeastaan aamu-uninen. Et aamulla ei oikein koneet lähde käyntiin? Ei meinaa oikein lähteä koneet käyntiin. No joo. Mihin saakaan sä lähdet yleensä liikenteeseen noin työaikana? No työaikana niin toisella viikolla 6:30 ja toisella 7:30, että välillä vähän tökkii lähteminen, mutta kai se on yritettävä. No niinhän se on mentävä. Mitäs sanoo A? No mulla ei ole kyllä mitään vaikeuksia herätä, mutta toisaalta ei mulla ole mitään vaikeuksia nukkuakaan, että se on vähän niin ja näin sitten. Mitäs B? Sopeudun ihan kaikkeen. Kyllä pystyn herää ja valvomaan, että no, ei tee tiukkaan. Kaikki toimii. Se on mielenkiintoinen tuo sun käsialasysteemi, mitä sitä kattelee. Saanko mitään selvää? Ei, eikä mun tarvitse. En mäkään. Jos tulet vastaan kulman takana, tuleeko ensin vastaan hajuvetesi, kenkien kopse vai tuletko kuin aave? Mitä sanot A? No, se vähän riippuu. Näillä kengillä tulee kenkien kopse ja sitten pehmeillä kengillä, niin mä voisin tulla hyvin hiljaa ja varovaisesti. Joo, mitäs B? Me ollaan varmaan törmätty ennen kuin kuullaankaan toisista. Mitä se sanoo? No, jos mä tuun yksin, niin sieltä saattaa kuulua semmonen pikkainen mumina ennen kuin mä tuun nurkan takaa, mutta jos mä tuun jonkun kaverin kanssa tai muuten, niin sit varmasti semmoista pientä kikatusta ennen kuin törmätään. Entäs juutalainen tulee ensimmäisenä näkyy nenää? No niin, sitten mennään näihin pikkujoulukysymyksiin. Onko henkilökohtaisen säätiedotukseesi luvassa normaalisti lauantai- ja sunnuntai-aamuisin kohmelo, pilvipouta vai aurinkoista keliä? Mitä sanoo B? Ehdottomasti aurinkoista. Onko näin? On. Aika hieno. Kyllä, ilta voidaan juhlia, mutta yleensä mä ylipiirtää seuraavana aamuna. Jaa, mitä se? No riippuu sitä, mihin aikaan tuut herättelemään. No niin. Joudut töihin. Mitä saa? No kyllä mulla on seuraavana aamuna erittäin aurinkoista, eikä kyllä sumun häivääkään, että kyllä on ihan selkeä keli. No, selvä. Ja nyt otat kuule viimeisen ja äkkiä, nyt on aika menee just menee umpeen. Onko sinulla kotieläimiä? Jaa, pikainen, lähdetään A:sta liikkeelle, ABC, pikainen kierros. No mulla ei valitettavasti ole, mutta mä haluaisin koiran. Mikä tyyppistä koiraa oot miettinyt? Joku semmonen, meillä on suruset silmät ja isot korvat. Suosittelen kaitsua. Mitäs B? Tällä hetkellä ei ole omaa kotieläintä, mutta hirveän paljon hoidan toisten eläimet. Tykkään koirista ja kissoista. Selvä. Mitäs se? No, pari villakoiraa taitaa löytyä sängyn alta. Se on ainoa. Se on ainut. Hyvä. Nyt sit me vaihtamme jo hyvää pikkujouluiltaa teillekin. Joku lähtee reissuun. Siellä höytiäisensäkin miettii kuumeisesti yrittäjät. No. No. Nyt se olisi päätös tehtävä. Neiti B. Onko näin? Kyllä. Neiti B. Ole hyvä. Ja nyt on kukas näistä tytöistä on semmonen, joka on saanut 3-kiloisen rautun? Siellä oikein. Aivan oikein. Hyvää matkaa. Tää nyt meni häneltä sitten ja kaikkea tommoista hyvää joulun alusaikaa sulle ja sitten ei muuta kuin onhan tuolla maailmalla, mihin voi matkustella. Siellä meni nimittäin Playa de las Americas, Espanjaa. Sielläkin olisi kiva näin joulun alla käydä, eikö niin? Joo. Kyllä. Häneltä meni nyt sitten tämä. Voi ei! Puerto la Carmen, Espanja.
Mutta pikkujoulua on kiva viettää tämän jälkeen, kuulkaa Nilsiä. Siellä en ole käynytkään. Et ole käynyt siellä? En oo. Voi, mä luulen, että varmasti Tahkovuoren maisemissa viihdytte oikein mukavaa tämmöstä pikkujouluiltaa teille ja oikein hyvää muutakin kevättä ja syksyä ja kaikkea mahdollista. Kiitos. Pidetään pieni tauko, eli siis nähdään viikon kuluttua.